Tämä talo on siis Jukka Talon valmistama talo. Tämä on puutalo, joka on rapattu päältä. Tämä näyttää ulospäin kivitalolta, mutta tässä on kuitenkin tämä puutalon lempeys. Me toivottiin sitä, että tämä olisi mahdollisimman toimiva meidän perheelle. No, me lähdettiin liikkeelle siitä, että meillä oli siis tämmöinen kaksikerroksinen vajaa parinsadan neliön talo. Ja saatiin muokkaa tätä hyvin pitkälle myös oman maun mukaan, että siirrettiin seiniä. Se oli tosi kiva se 5D-ohjelma, millä sä pystyt pyörittämään sitä taloa, sä voit vaikka kääntää sen ympäri. Sitä me pyöriteltiin melkein joka ilta myös vielä rakennusvaiheen aikana. Ja sitten me hiffattiin aina jotain, että kun me käytiin täällä tontilla, että hei, että tossa missä on toi ikkunaton vaatehuone, että tossahan on merinäköala. Ja sit siirrettiin kylppäri ja siirrettiin vaatehuone ja tehtiin tonne puolelle myös terassi ja ikkuna merelle. Ja sekin on sitten kuin taulu. Että tämmösiä pieniä oivalluksia, mitä on tavallaan sit vasta nähnyt, kun tää on edennyt tää projekti, niin niitä on saanut toteuttaa matkan varrella myös. Parasta tässä projektissa oli se, että kaikkos täysin se pelko, että meistä ei ole talon rakentajiksi, koska siis se oli se, mitä me oltiin aina jotenkin hoettu, että no ei mitään taloa ainakaan ruveta rakentaa. Ja iso suuri kiitos siitä Jukka Talon Matti Muholalle, koska siis hän oli jotenkin niin vakuuttava ja pystyi niin kuin näyttää, miten helppoa tämä loppupeleissä on, kun on kokemusta ja tietää, mitä tekee. Missään vaiheessa ei ollut sellaista vaaraa, että olisi tullut mitään semmoisia yllätyksiä, jotka olisi saanut kustannukset pomppaa tai jotain muuta. Mä oon niin tyytyväinen Jukka Talon palveluun, että mä antaisin kyllä oikein kirkkaan 10. Tää meidän työnjohtaja Jouni Ahokas oli myös superammattitaitoinen ja piti koko ajan kiinni siitä, että asiat etenee. Ja kaikki aikataulut, mitä hän on sanonut, ne on pitänyt täysin paikkansa. Mä suosittelisin Jukka Taloa ihan kenelle tahansa. Kaikki ne, jotka on vähänkään ikinä epäröinyt sitä, että uskaltaako lähteä rakentamaan taloa, niin Jukka Talon kanssa uskaltaa.